Se voi roikkua hyvin. Ai, puusi jalka. Puusi jalka. No se vaan hyvin siinä. Ei se sitä lähde karkuun. Niin heiluttele nyt oikein hirveästi siinä sen. Look full in the... Oh no. You see, he saw the whip and was like, oh, should have done it. Vieläkin vaan vähän reippaampi käynti. Älä päästä ravi. Ja sitten. No niin. Hyvä Jenna! Jatka vaan! Se menee vieläkin laukkaa, hei! Sä oot oikeesti, sillä on ihana laukkaa! Sitten nostat vielä uudestaan. Mulle on vähän niinku, että mitä? Mulle on oikeesti ihan näköinen, että Mä niin vähän laukkaa tossa, että yksi tulee, kiitos ihana, kiitos. Sanoiko niin, että mä niinku laukkasin, että big deal. So what? Se on ihan niinku Ron jälkeen. Kun se tulee se, että niinku se tunne, että okei, kyllä mä pärjään tässä. Mutta sillä on kyllä ihana. Ensimmäistä kertaa fullella. Niin. Ja mennään laukkaan. No vähän pitempään vois sitä kevyttä ravia mennä, vaikka minä sanoinkin, että hetki. Sä pysy määrittelemään tarkemmin. Mustalaisen kohta on 3 vuotta, mutta hetki voi olla vähän pidempi kuitenkin kuin puoli kierrosta. Ei vitsi, kun se menee niin ihan.